Saapa. Moi moi. Mä sain just sovittua Jaakon kanssa Trissa ja saunalautan yhteisestä. Tai siis me... Siltähän toi vähän vaikuttaa. Täällä on kiva. Moi rakas! Mikä sai sut muuttaa mieleen? Mikä se on mahdollista? No, miksi mä esim. Menneitä muistelemaan, kun maastakaan ei tee niin? Nimenomaan. Musta on kyllä tosi inana. Tästä mä itse asiassa aika ylpeä tästä kuvasta. No, tää oli ihan mieletön kuvausmatka muutenkin. Anteeksi. Mun pitää lähteä viemään kämppiksille croissantteja. Miltä kuulostaa jätskit rannalla? Samalla kun haetaan mun suuri prr. Vähän possuu, vähän bissee. Kelattiin, että voidaanko mennä uudestaan? Mitäs sä? No, tulin te kutsu. Totta kai. Eikä mitään ongelmaa. No ei olla, come on, läppä. Ha ha ha. Anteeks, Matti, se on kiva, mä oon paska. Anteeks. Kiitos, että sä repesit. Kyllä se varmasti ymmärtää, jos sä sanot, että sä sanoit sen suutuspäissäsi ja sillä lailla. Hyvin tää alkoi. Kyllä. Kyllä vielä. Sitä on niin mun tuuria. Kiva mennä sinne toimitukseen tällaisen jälkeen. No ei sulle voi tulla yllätyksenä, että sun uudessa työpaikassa on yksi ikävä ihminen. Joo. Niitä on kaikkialla. No ei sulle voi tulla yllätyksenä, että sun uudessa työpaikassa on yksi ikävä ihminen. Joo, mut pitikö sen ikävän ihmisen olla just Petteri? Niitä on kaikkialla. Mä en ollut tunnistaa Eemeliä, kun me törmättiin. Olihan se aina ollut sepö, mutta mä olin yllättynyt, kun Pella... Olihan se aina ollut sepö, mutta mä olin yllättynyt, kun Pellan päästä oli kasvanut malli. Sori. Pellava päästä oli kasvanut malli. Joo. Olkaa hyvä. Vaikka se... Kiitos, Samoin. Täällähän sä oot. One more time. Nyt! Oho. Kato, kuka tuli. Mä olin ihan pialla tästä kanssa. Pidetään käymisen! Olkaa hyvä! Miksi sä oot tilannut järkyttävät määrät kallista luomunaudan lihaa? Ja sama nopparusi lähtö. Hei, mäkin sain pakit kahdesti, mutta... Mitä siellä tapahtuu? Mitä? Mennään kerran vielä. Mitä? Ingrid heitti pyyhkeen mereen. Matkis, kuuntele vielä. Tulossa. Sanotaanko näin, että sävy oli kyllä sinne päin. Ja Henri kyllä todella kovasti näytti. Tuku loppu uskoi aikoja sitten tästä. Eteen hauduttaminen on tarkkaa hommaa, eikä mitään vitsiä. Mikään vitsiä. Eteen hauduttaminen on tarkkaa. Sille ei vieras sänkylaidat riitä. Esimerkiksi mateen hauduttaminen. Ihan vitsin vaikeaa. Yllättävän vaikeaa. Eikä, no, tää nyt ei teoriassa tuu. Vaikka siis, no niin, tämähän ei teknisesti ottaen ees oo teetä. Vielä kerran, sori. Vaikka sehän nyt ei teoriassa oo ees kahvia. Vaikka se nyt ei teoriassa oo varsinaisesti niinku teetä, niinku ei tääkään. Niillä on vaan tosi samanlaiset haudutusmenetelmät. Anteeks, ahdistaa. Ei, kyllä se vielä viilentää kuuman saunan jälkeen. Anteeks, miten p***s täältä on tarkoittaa? Mä kutsun Jessia luukkeiksi. Okei. Mä oon vaan ihan pikkiriikkisen kiinnostunut, mut... Okei.
vaan ihan kriikkisen kiinnostunut. Mut ei jumala. Joo, en mä poinu itelleni silloin mitään. Ja just, nythän sä just... Mut mä en poinu itelleni mitään, eikä sillä muutenkaan mitään väliä, koska mä rakastan Laraa. Silti sä tuut tänne ovet päädädään. Hei, Jakko lupasi jo... Anteeksi. Käyt sä usein täällä? Mä päät yhtä usein... Anteeksi. Käyt sä usein täällä? Mä päät yhtä usein, kun sä käyt saunassa. Teidän olisi kannattanut yrittää hieroa sitä sovintoa vaikka paikan omistajien kanssa. Niin. Mä en oo kuullut. Niin. Eikö säännöt oo muutenkin rikottu? On ne vähän. Anteeksi, toi mun vatsakuri. Sorry. Ja toinen oli mun. Aja. Sua enemmän tietää vaan poliisi. Ehkä sä tiedät jopa enemmänkin. Kaikki mitä mä tiedän on noiden kanssien välissä. Kattokaa mitä mä ostin Sansalle lahjaksi. Anteeksi, oli. Joo. Moja. Tästä loppuu. Oot sä ajatellut tässä lähiaikoina olla siellä siirtolapuutarhalla töissä? Joo, mut hei sun silti olisi tarvinnut sen laastariksi alkaa. Ystävänä. Mä vaan halusin piristää. Siis mä tiedän sen. Mä ainakin tiedän miltä tuntuu, kun... Mitä? Onks tänään jatko biliksi? Mitkä oli? Biliksi. Pidetään käynnissä, mennään alusta. Let's go! Myöhä. Ante! Hei, pitäisikö katsoa jotain leffaa? Sori, mut jes just, eikö tässä pyysi avuksi Ivantarissa? Anteeksi! Ei mitään isompaa. Ville vaan järkkäs lautaperi. Ja miten se on sujunut? Jäätävästi. Toivottavasti te tulette toimeen. No, miten se on sujunut? Jäätävästi. No, miten se on sujunut? Ei! Ei, anteeksi. Toi katse, kun se on vaan itselleen. Okei, mä en kato. Anteeksi, mä en kato. Ei. No, tää Janne on epäreilu Laraa kohtaan ja toinen vaan myhäilee. Enkä myhäile. Lopettakaa! Sano säkin nyt jotain! Mitä täällä tapahtuu? Janne on heittämässä Laraan! En mä tiedä. Mä oon tän asunnon päävuokralainen ja... Siihen liittyen mulla olikin yksi pieni pyyntö. Mä toivon, että mä olisin jatku. Alissa, älä niin. Mä lupaan! Ei, kun mä sanon. Tee. Onks liittyy? Vaan jos tuot oman lasis. Voidaan nytkin. Ai, kun täällä riehutaan. Tajuut sä, että tosta voi joutua linnaan? No just tän takia mä en kertonut sulle mitään, kun sota on aina ollut tukka. Ei. Sä olet aivan mun edessä. Toi oli paras, mitä mulla oli tarjoa tänään. Sä suit tätä. Ja kohtaus valmis. Mullakin on sulle hyviä uutisia. Mulla on nimittäin... Milloin mulla on se tapaaminen? Huomenna. Mitä helvettiä tää? Mitä siellä on? No, lehti leikkelee, leikittu. Lehti leikkelee tää juustoa. Mitä tääkin on? Anteeks! Se oli niin hyvä! Hei, mä maksoin noi munat. Olen
auttaa, jos sä yrittäisit tulla semmoinen. No helpompi, avaapa tuu. Mä itse huomasin semmoisen, että älä ole semmoisen ryssyn tämmöinen. Niin, nehän on blogimaailmassa suorastaan ilmiö. Me ei vaata juttu sitä. Me ei vaan ymmärretty sitä. Joo. Joo, saan. Niin, nehän on blogimaailmassa suorastaan ilmiö. Me ei vaan tajuttu sitä heti. Ympi! Oli oikein merpi. Mansikkarasia torilla 6 € ryössä. Mä en silloin ihan kierroa tossa puolessa. Mansikkarasia torilla 6 €. Onks sä, anteeksi, onks sä pakko lukea? On, kyllä se näkyy sieltä taustalla. Joo, mutta nyt ei kuunnella vaan sitä ja ryöstää. No joo, mutta nyt ei kannata antaa kusen nousta päähän. Hyvän tekeväisyys matkaan. Oisitte nähnyt? Se äijällä tippu leuka lattiaan. Tippu leuka? Nostitte sen sieltä. Mitä vitsiä? Ihan täydellinen lyönti. Anteeksi, mä nyt menen. Miten sä oot kuullut? No en hyvin. Mä luulin, että sä vaihdot. Oot sä eronnut Jessen ja Luukaksen kanssa? Ei, kun ne on muuttumassa yhteen. Niin muutat sä nyt sen virallisesti. Mutta tiiätsä, mä en tehnyt sulle mitään niin pahaa, että sä oikeuttais sua olettuminen jatkuu. Mutta tiiätsä, mä en tehnyt sulle mitään niin pahaa, mikä oikeuttais sua olettuminen jatkuu. Joo, oikeuttais sua olemaan. Joo. Selvästi et päässyt sit edelleenkään yli. Mut tiiätsä, mä en tehnyt mitään.